Ei uskois. Miten niin ei uskois? Jos se kerran lehdessä lukee, niin se on totta. Mikä on totta? No se asia, mitä sä et meinaa uskoa, vaikka se lehdessä lukee. No mistä sä edes tiedät, mitä mä luin? No sitä asiaa, mitä sä taas epäilet, vaikka sen omin silmin lehdestä näit. Joko uskot joka sanan, tai meille ei tilaa tänään yhtään lehteä. Tää on viimeinen sana. Voi olla viimeinen sana sulta, mutta ei multa. Kuvittele, täällä lukee, että joku nainen on voittanut lotossa 100 000, eikä tiedä, mitä rahoillaan tekisi. Hyvin tyypillistä myös sinulle. Miten niin? Kuule, jos minä voittaisin 100 000, minä kyllä tietäisin, mitä rahoilla tekisin. Ensimmäiseksi mä ostaisin minkkiturkin. Just! Ton mä arvasin. Ja mäkö kulkisin edelleen siinä ruskettuneessa berperissä, niinkö? Niin, mutta kulkisit 5 askelta takana, niin se ei häiritsis. Ja lopuilla rahoilla mä ostaisin auton. Minkä auto? Rutinoffin. Ton mä arvasin. Ja kuule sitä romua, että tähän taloon tuottaa, ja mä lähden. Lähde vaan. Niin mä teenkin. Sitten on hauska nähdä, kun rouva ryömii minkkiturkki päällä aluksi autoalle korjailemaan pakoputkea, kun se sattuu olemaan tässä Rutinoffis läkkipeltiin. Kuule, eikö sä vois multa vähän kysellä autoista? Mun kaverit tappaa itsensä nauruun, kun ne kuulee, että mun akka osti Rutinoffin meidän rahoilla. Meidän rahoilla. Kuule, mun lottovoitto on ihan mun oma. Aha, hyvä on. Sovitaan sitten, että voitot on omia. Lähdenkin tästä vähän ostelemaan raha-arpoja ja veikkaamaan. Ja niihin rahoihin ei takka näppejäs pistä. Ensimmäinen 10 milli menee ihan vaan ryyppäämiseen, ja toisella 100 tonnilla ostelen itselleni kaikennäköistä kivaa. Ja aluksi mä ostan istuvan tirolilaisen matikkakoiran. Minkä? Istuvan tirolilaisen matikkakoiran. Mä menen sen kanssa metsälle, kato. Tirolilainen matikkakoira menee istumaan keskelle järven jäätä ja alkaa jodlaamaan näin. Järven poikki matka vie, ialalaini, seuraanamme ahvenlia, ialalaini, iala, ia, ialalaini, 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 iala. No kato, matikat lähtee uimaan kohti jodlausta, mä istun haulikkokourassa, matikkakoiran vieressä ja kyttää matikoita. Ja heti kun ensimmäinen matikka näyttää päänsä, niin raakasti vaan pään läpi, pum pum, mitä sanot? Sähän oot ihan syyntakeeton. No ite oot syyntaketo. Rutinoffissahan jo laakeripesät heti kättelyssä. Ja takajousi tuossa on semmonen pomppu, että mun kaljapullot menee heti tavarasäiliössä risaks. Anteeksi vaan. Saanko kysyä, mitä kautta sun kaljapullot joutuu mun autoon ja koska? No tänne mökille tullessa tietysti. Ai jaha, sä aiot tulla tänne mökille. Mutta minä lähden etelään autoinen ja rahoineni yksin. Mitä? Aiot se jättää mut tänne yksin? Mitä mä syön? No syö niitä matikoitas. Ja jodlaan duetto koiras kanssa jälkiruuaksi. Ai Jakka, tää oli viimeinen pisara. Aiot jättää mut tänne yksin? Minä jään tänne yksin siis. Ja syön raakaa matikkaa, niinkö? No esimerkiksi. Mitä sä tuijotat?